Terve! Tänään pureudutaan aiheeseen, joka saattaa hyvinkin lymyillä sunkin kodin rakenteissa ihan näkymättömissä, mutta potentiaalisesti tosi tuhoisana. Puhutaan siis kosteusvaurioista. Tosi moni ei edes aavista, mitä siellä seinien sisällä tai lattian alla oikeasti tapahtuu. Lähdetäänpä ottaa selvää. Nyt ihan suora kysymys sulle. Milloin sä oot viimeksi miettinyt, mitä sun kotisi perustuksille oikeasti kuuluu? Nämä vauriot, kun ei yleensä ilmoita tulostaan, vaan ne hiipii sinne rakenteisiin ihan hiljaa. Ja silti niiden vaikutukset voi olla ihan valtavat sekä talon arvolle että koko perheen terveydelle. Aloitetaanpa sieltä alhaalta, eli kellarista. Joo, monelle se on vaan paikka, joka, vähän tuoksahtaa tunkkaselta. Mutta tiedätkö, se haju on usein vasta se ihan ensimmäinen varoitusmerkki. Ne todelliset ongelmat piileksii paljon syvemmällä, itse rakenteissa. Ja yksi yleisimmistä ansoista, johon ihmiset lankeaa, on tämä. Laitetaan vanhan betonilaatan päälle joku moderni, tosi tiivis lattia. Kaunis laminaatti tai vinyli näyttää hyvältä, mutta se muuttuukin viholliseksi. Se estää sen betonin luonnollisen kuivumisen ja käytännössä lukitsee kosteuden sinne rakenteen sisään. Siitä tulee siis ansa. Ja kun se kosteus jää sinne loukkuun, niin siitä se kierre sitten alkaa. Se on kuin dominoefekti. Kuten tästä nähdään, se luo täydellisen kasvualustan homeelle, se alkaa työntyä seiniä pitkin ylöspäin ja mikä on todella ikävää, se alkaa hajottaa vanhoja rakennusmateriaaleja. Sieltä voi vapautua sisäilmaan tosi haitallisia yhdisteitä, jotka on ihan suora riski terveydelle. Ja tässä piileekin se koko homman ydin. Tämä on suora lainaus meidän lähdemateriaalista ja se sanoo kaiken olennaisen. Jos oireita vaan peitellään tai korjaus tehdään väärin, se ei ainoastaan ole tehotonta, vaan se voi tehdä tilanteesta vielä pahemman. Kustannukset karkaa käsistä ja kukaan ei enää tiedä, kenen vastuulla mikin on. Okei, siirrytäänpä seuraavaan pahikseen, joka on valitettavan monelle suomalaiselle tuttu juttu. Valesokkeli. Sitä pidettiin aikanaan nerokkaana ratkaisuna, mutta nykyään se on kyllä monen kodinomistajan painajainen. Eli mikä tämä valesokkeli nyt sitten on? No, ajattele sitä näin. Talon puurunko on käytännössä upotettu sinne betonisokkelin sisään, vaarallisen lähelle märkää maata. Tällä yritettiin saada lattiasta lämpimämpi, mutta samalla rakennettiin kirjaimellisesti moottoritien kosteudelle suoraan talon sydämeen. Ja juuri näistä syistä se on virallisesti luokiteltu riskirakenteeksi. Se puu on siis kirjaimellisesti kuopassa, jatkuvasti alttiina maaperän kosteudelle, eristeet kastuu, rakenne ei pääse kuivumaan ja talvella sisäilman kosteus tiivistyy siihen kylmään betoniin, mikä vaan pahentaa tilannetta. Ja lopputulos, mikrobit ja epäpuhtaudet pääsee suoraan sisäilmaan, jota me hengitetään. Ja nyt tulee se fakta, joka oikeasti pysäyttää. 40 vuotta. Se on tämän rakenteen eristeiden virallinen tekninen käyttöikä. Laskepa ihan nopeasti päässäsi, käytännössä jokainen 60-, 70- ja 80-luvun valesokkelitalo elää jo niin sanotusti yliajalla. Ongelma ei ole enää jos, vaan pikemminkin milloin. Ja mikä tästä tekee niin pirullisen on se, että tätä vauriota ei näe päälle päin. Seinä voi näyttää ihan täydelliseltä, kuivalta ja siistiltä, mutta siellä rakenteen sisällä voi muhia tosi vakava vaurio. Mikään pintakosteusmittari ei kerro totuutta. Ainoa tapa selvittää todellinen tilanne on avata se rakenne ja katsoa sisään. Ja tämä johtaa meidät suoraan seuraavaan kriittiseen pointtiin. Kun havaitaan jotain pientä, vaikka maalin hilseilyä tai vähän hajua, monen ensireaktio on pintaremontti. Mutta se on todella vaarallinen ansa. Katsotaanpa tätä vertailua. Tämä näyttää sen tosi selkeästi. Pintaremontti on vähän kuin laittaisi laastarin ampumahaavaan. Se peittää oireet hetkeksi, mutta se todellinen vaurio jatkaa leviämistään piilossa ja terveysriskit pysyy. Ammattilaisen tekemä korjaus taas iskee ongelman ytimeen, pysäyttää vaurion ja on aito sijoitus sekä kiinteistön arvoon että omaan terveyteen. No miten tästä suosta sitten noustaan? Ei arvailemalla, vaan suunnitelmalla. Ammattilaisen laatima korjaussuunnitelma. Se on ainoa tie selkeyteen, varmuuteen ja onnistuneeseen lopputulokseen. Näissä hommissa ei ole varaa luottaa mihinkään mututuntumaan. Tähän vaaditaan todella syvällistä osaamista. Esimerkiksi tämänkin aineiston takana on diplomi-insinööri ja rakennusterveysasiantuntija Kari Salminen. Ja se on juuri sellaista vankkaa ammattitaitoa, joka erottaa onnistuneen korjauksen kallista katastrofista. Ja tämä taulukko, tämä kiteyttää sen ihan täydellisesti. Ilman suunnitelmaa sä oot ihan tuuliajolla. Lopputulos on epävarma, vastuut on sekaisin ja kustannukset voi räjähtää käsiin.
Mutta ammattilaisen suunnittelumalla peli muuttuu täysin. Lopputulos on kestävä, vastuu on selkeästi suunnittelijalla ja kustannukset on ennakoitavissa, mikä mahdollistaa myös urakoitsijoiden tehokkaan kilpailutuksen. No, miten tähän sitten pääsee kiinni? Voiko olla monimutkaista? Ei todellakaan. Nykyään asiantuntija-apu on oikeasti vain muutaman klikkauksen päässä. Ja mikä parasta, tämä prosessi on tehty ihan naurettavan helpoksi. Kaikki hoituu etänä. Ei tarvitse sopia monimutkaisia tapaamisia, lähetät vaan sähköpostilla kuvat ja tiedot, kerrot mitä tiloilla halutaan tehdä ja saat takaisin ammattilaisen tekemän just sun taloon räätälöidyn suunnitelman. Se säästää aikaa, vaivaa ja yllättäviltä kuluilta. Okei, nyt sä tiedät riskit. Ja sä tiedät, että niihin on olemassa oikea toimiva ratkaisu. Joten nyt on päätöksen paikka. Ootko sä valmis pääsemään eroon siitä kellarin kosteudesta ja Valessokkelan tuomasta jatkuvasta riskistä? Ootko valmis ottamaan sen ensimmäisen ratkaisevan askeleen kohti aidosti tervettä kotia? Älä jää odottamaan, että pienestä oireesta kasvaa iso, kallis ja terveyttä uhkaava ongelma. Aloita oikein, eli asiantuntijan suunnitelmalla. Pyydä maksuton arviointi sun tilanteesta. Tuossa näkyy yhteistiedot. Tee kodistasi taas turvallinen paikka asua. Kiitos, että olit mukana.